Hyvä yleisö, ihanat kollegat, kaikki yhteistyökumppanit. Pian 800 vuotta täyttävä Turku on monikielinen kansainvälinen kaupunki. Meille monikielisyys on sekä arjen todellisuutta että kilpailukykyä vahvistava voimavara. Se näkyy palveluissa, työmarkkinoilla sekä kaupungin identiteetissä. Turun kaupunki on ollut aktiivinen partneri WINS-hankkeessa nyt kohta 3 vuoden ajan. International House Turun asiakasohjaajat, henkilökunta, asiakkaat sekä meidän yhteistyökumppanimme, ohjausryhmämme ovat osallistuneet aktiivisesti tähän yhteistyöhön ja kantaneet sitten oman kortensa kekoon. Tavoitteenamme on edistää kotoutumista digitaalisen keinoin ja vahvistaa asiakaslähtöisiä palveluita, viedä International House Turun palvelut digitaaliselle alustalle. Tieto on valtaa, mutta tieto myös voimaannuttaa. Oikean, ymmärrettävän ja luotettavan tiedon löytäminen helposti edistää kotoutumista, omatoimisuuden lisääntymistä ja yhteiskunnan rauhan kehittymistä. Kuten olemme tänään jo kuulleet usean mahtavan asiantuntijan puheenvuoroissa. Monikielisyys vahvistaa Turun kilpailukykyä, houkuttelee osaajia ja lisää yhteisöllisyyttä kaupungissa. WINS-hanke on ollut avainasemassa, kun olemme kehittäneet saavutettavia digitaalisia palveluita, joita jokainen asukas voi käyttää omalla kielellään ja löytää tarvitsemansa tiedon jopa omalla ajallaan. Tulevaisuuden visiomme voisi olla monikielinen Turku 2.0, joka yhdistää tekoälyn, datan sekä palvelumuotoilun vastuullisesti ja läpinäkyvästi. Tähän kehittämiseen olemme saaneet arvokasta tietoa hankkeen aikana. Digitaaliset tulkkaus- ja käännösratkaisut eivät korvaa ihmistä, mutta ne voivat madaltaa asioinnin kynnystä ja lyhentää odotusaikoja sekä ohjata asiakasta hakemaan palvelua oikeasta suunnasta. WINS-hankkeen aikana Turun kaupunki toteutti WINS-mobiilisovelluksen kehittämisen lisäksi myös kotoutumisbottikokeilun, josta hyödynnettiin tekoälyä asiakaspalvelun tukena. Botti yhdisti viranomaissivustoilta sekä kaupungin omista palveluista tietoa ja tarjosi nopeaa ja monikielistä ohjausta. Kokeilu osoitti, että tekoäly voi merkittävästi tehostaa asiakasohjausta sekä vähentää manuaalista tiedonhakua. Kielituki, selkokieli ja tekoälyavusteinen tiedonhaku nopeuttavat oikeiden palveluiden löytämistä. Saavutettavuus tarkoittaa löydettävyyttä, ymmärrettävyyttä sekä turvallisuutta, ei ainoastaan teknologiaa. Tämä luo vahvan pohjan jatkokehitykselle sekä vapauttaa ohjaustyössä enemmän aikaa inhimillisille ja arvostaville kohtaamisille. Pian 800-vuotinen Turku lupaa juhlavuotensa kunniaksi modernin ja kestävän kaupungin, jossa monikielisyys on arkipäivää. Teknologia tukee ihmistä, mutta ei korvaa häntä. Tekoäly ja automaatio vapauttavat aikaa henkilökohtaisempaan kohtaamiseen ja neuvontaan. Turussa kaupunki, korkeakoulut, järjestöt ja yritykset tekevät yhteistyötä kestävien ratkaisujen kehittämiseksi. Tekoälyratkaisujen integrointi, asiakaslähtöinen suunnittelu ja jatkuva yhteistyö ovat avaimia tulevaisuuden palveluihin. Hankkeen aikana nousi esille 4 keskeistä inhimillistä tarvetta: monikielisyys, selkeät ohjauspolut, digitaitojen vahvistaminen
sekä riittävän digituen saaminen. Kaikki edellä täällä lavalla käyneiden puhujien löytämät havainnot vahvistavat näitä samoja asioita, joita mekin partnerina olemme havainneet. Asiakkaat haluavat asioida omalla kielellään ja saada tietoa helposti digitaalisista kanavista. Tämä ohjaa meitä kehittämään palveluita entistä saavutettavimmiksi. Kiitos, että me olemme saaneet olla mukana tässä tärkeässä työssä. Prosessi on ollut erittäin opettavainen. Kun aloitin itse Turun kaupungin osahankkeessa projektipäällikkönä, niin tekoäly ei vielä pyörinyt kaikkien huulilla, eikä se ollut jokaisen koneessa, eikä edes mediassa, mutta kehitys 3 vuoden aikana on ollut huikeaa nopeaa. Samaan aikaan, kun me järjestämme tätä Vincen loppuseminaaria täällä Turussa, niin valtioiden maailman suurimmat johtajat tällä hetkellä keskustelevat Davosissa, jossa on jo usean valtion päämiehen suulla vakuuteltu, että koko maailman järjestyksemme on menossa uusiksi ja menneisiin ei ole paluuta. Elämme maailmassa, jossa vain muutos on pysyvää. Ja sen vauhti kiihtyvää. Me itse voimme vaikuttaa omalla työllämme siihen, mihin suuntaan se muutos on menossa. Haluan myös käyttää tässä mahdollisuuden kiittää kaikkia tämän hankkeen suunnittelijoita, jotka silloin monta vuotta sitten olivat jo hyvin rohkeita edelläkävijöitä kirjoittaessaan ja hyväksyen tämän hankkeen suunnitelman. Tälläkin hetkellä meidän täytyy koittaa arvata vähän jo, mihin suuntaan tulevaisuus tulee meitä viemään, jotta voimme olla silloin siellä oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja hieman vaikka askeleen edellä, jotta meidän kehitystyö vastaa sitä tilannetta, mikä meillä on tulevaisuudessa. Minä synnyin yhteiskuntaan, jossa ei ollut internettiä. Opin käyttämään sähköpostia ollessani lukion ensimmäisellä luokalla. Oma lapseni syntyi maailmaan, jossa hän on käyttänyt varmaan vauvasta lähtien iPadia. No, nyt olemme menossa toiseen suuntaan, jossa halutaan rajata lasten digin käyttöä. Me pyörimme tämän asian ympärillä, koska se on vielä meille uutta. Paljon on vielä kehittämistyötä edessä. Kiitän myös hankkeen rahoittajaa uskosta ja luottamuksesta meihin ja tähän kansainväliseen yhteistyöhön. Kiitän ruotsalaisia partnereitamme ja kansainvälisiä yhteistyökumppaneita, koska on ollut todella hieno rakentaa tätä yhdessä teidän kanssa. Tack så mycket. Thank you very much. Kiitän myös jokaista tässä salissa istuvaa ja sitten siellä mahdollisesti kotisohvilla videolta tätä tilaisuutta seuraavaa henkilöä, joka on ollut mukana työpajoissamme, testitilaisuuksissamme, yhteistyöverkostoissamme, jakamassa omaa asiantuntijuuttaan näiden tärkeiden asioiden eteenpäin viemiseksi. Olemme menossa kohti yhä digitalisoidumpaa maailmaa. Silloin luotettavan tiedon saannilla on suuri merkitys. Ympärillämme on valtavasti erilaista digitaalista kohinaa. On kaikenlaisia tahoja, jotka haluavat vaikuttaa meihin. Ja nyt jos käyttäisin näitä Turun ammattikorkean insinöörien minullekin uusia aikoinaan sanoja, että voisimme kroolailla päivittäin tämän tietotulvan lävitse, niin on tärkeää, että jokaisella on oikeus saada luotettavaa, oikeaa tietoa sellaisella kielellä, jota hän voi ymmärtää. Minulla on myös suuri kunnia olla tänään seminaarin viimeinen puhuja ja avata latua kohti tulevaa.
Hyvinvoivat ja yhdenvertaiset turkulaiset on yksi uuden pormestariohjelman 6 pääteemasta. Ohjelmassa korostetaan, että Turku on kaupunki, jossa jokainen voi kokea kuuluvansa joukkoon ja vaikuttaa oman kotikaupunginsa kehittämiseen, kielestä, taustasta tai iästä riippumatta. Siksi haastankin teistä jokaisen. Tehdään yhdessä monikielinen Turku 2.0. Kiitos.